Usually the first day is bad. The second day is Se käynyt paljon ihmisiä. Siellä on mukana kaikkea muutakin kuin itse lehti, muun muassa Höntän ja Toipparin satukasetti. Hommatkaa se itsellenne, jos sitä ette vielä tehneet. Ja jos joku nyt oikeasti kuuntelee sisäisesti, niin se on kyllä CD, että älkää hätäilkö, jos ei sitä C-kasettia. Countries and other countries as well, and they have been studying in Finland, and they have been studying in Tampere, and this girl here, do you like Tampere? Of course, it's a brilliant city! What's the best thing here in Tampere? People! The people! So. Going next. Ja hyvä herra siinä oikeanpuolimaisessa korissa, nostetaan nämä niin ylös kuin voidaan nostaa. Onnistuuko? Niin ylös kuin voidaan nostaa. Haluan päästä korkealle ja päästetään heidät korkealle. Ja Juhani Aitch, nosta niin ylös kun toi nousee. Ja tänne saatiin äsken taas yksi uusi löytötavara hitaasti. Ja Juhani, käykö siinä niin, että he pysähtyvät tuohon pinnalle? Juuri niin, että varpaat vähän jäähtyvät, mutta vesi ei pääse vielä valtaamaan. Juhani, käykö siinä niin? Voinko Juhani, mitä sinä nyt teit? Nyt he pysähtyivät tuohon. Mikä on suunnitelmatyötä? Painottu menemään, okei, parempi vastaus, painottu menemään. Siellä Simon Bellon vanhemmat kuuntelee, että ei, nyt oma tyttö on ihan rappiolla, eikä ole, kyllä sitä nyt kerran vuodessa saa vappuna hieman juhlia. Vielä viimeisiä intolaisia lastataan koreihin ja sitten saadaan raksalaiset vuoroon sieltä. Ja raksalaisten jälkeenhän meillä on siis vielä eli nytten Taraki sinisissä ja sitten meillä on materiaali-insinööri Kilta ja sitten viimeisenä Tele. Ja näin on sitten kaikki tämän vuoden fuksit saatu kaastettua teekkareiksi sitten tänä vuonna. Mikko. Täällä Mingo. Kuinka paljon muuten yleensäkin tuolla TTYllä niin opiskelee näitä kulkkareita?
Ihan varmaan niin about 800. Se on muuten aika järjetön määrä. Se on 10 pinnaa meidän kaikista opiskelijoista, että yhteensä meillä on noin 8000 opiskelijaa tuolla Hervannassa ja sitten meillä on tämä yksi kaveri, joka hakkaa skumppapulloa jatkuvasti ponttooniin. Tuolla näköjään toi Paavi menee vielä uudestaan. Onko siinä joku syvempi merkitys vai onko se vaan hyvää vappua sieltäkin suunnalta? Ketä siellä vielä on jäljellä? Mä kuulin semmoista huhua, että Taraki olisi kohta tulossa. Onko Taraki jo toisiksi viimeinen vai vasta kolmanneksi viimeinen? Kolmanneksi viimeinen, eli sieltä ensimmäiset Tarakin tytöt sieltä käppäilevät tonne Suomen mestaruusriisunta-alueelle. Ja Tarakikin on aika isohko kilta, sielläkin on aika paljon aloittajia. Melkein 100 luokkaa tällä julkamuistista kehtaisin väittää. Kukas Tarakin jälkeen sitten on vielä jäljellä? Tarakin jälkeen meillä on vielä materiaali-insinööri Kilta noissa Viininpunaisissaan ja sitten materiaali-insinööri Killan jälkeen niin viimeisenä siellä on sitten TLC, paljon puhuttu tietoliikenne- ja signaalikäsittely. No se on ihan hyvä. Tele menee niinku ulos tyylillä, että jos kerran viimeistä kertaa, niin eikö se silloin palo joku paperivarasto ja ilmeisesti toi paperi on semmonen, että se ihan palaa silleen kevyesti. Tulevaisuuden tuote vähän ehkä haiskattaisi vakuutuspetokselta, jos paperivaraston polttaa. Eikö se on yleensä saha, mikä palaa? Tää on näin siellä vissinkin viimeiset intolaiset tällä hetkellä korissa ja ensimmäiset raksafuksit siellä valmistautuvat. Hämmentävän naispainotteista. Onko meidän koulun rakennustekniikka houkutellut näin paljon naisia vai ootteko te jättäneet kaikki pojat johonkin muualle? Mistä nyt oikein on kysymys? No niin, näyttää siltä, että intolaiset on tapettu. Hetkinen, into ei ole vieläkään niistä tapettu. Että täällä näköjään tää yksi kori menee vielä kerran, mutta heti kun se on saatu valmiiksi, niin sen jälkeen rakentaja kilta, mikä on hyvin perinteinen kilta. Ilmeisesti perinteisesti täällä jonon häntä päässä. Raksahan on Tarakihan on kans meidän koulun vanhimpia kiltoja, ensimmäisiä kiltoja, yhtä vanha konerakentajakillan kanssa. Ikä taitaa olla 40 jotain vuotta, 46 oiskohan nyt sitä tänä vuonna, ei oo. 43, ei. 45 korjas tossa joku. 45-vuotias kilta, eli sieltä ehkä löytyisi jo muuten perinteitäkin ja tämmösiä, mutta ainakin yksi Tarakin perinne on se, että aina ollaan tehty huono jäynä ja aina ollaan menty melkein viimeisenä koskeen. Kohta aletaan viimeisiä viemään. Taraki kuitenkin aika isona kiltana tässä jonkin aikaa kastautuu ja sieltä sitten huomattavasti pienempi materiaali-insinöörikilta ja vieläkin pienempi tele. Sitten joukon lähtemään kaikista kaastettavista pois. Tässä täytyy sanoa, että on lähtemässä nyt yksi kori näitä raksalaisia ja sinne on soluttautunut mukaan yksi arkkitehti. Ihan ilmeisesti vaan sen takia, että jos raksalaiset itse pääsisivät suunnittelemaan taloja, niin se ei olisi kovin hienoa, mutta nyt ihan vaan kaunistaakseen tätä, niin siinä on laitettu yksi tämmöinen erittäin tyylikkään muodon omaava herrasmies, joka siinä pullistelee Raksan tytöille ja vatsa vedetään sisään. Mukaan soluttautuu myös Punajussi, kellä oli se tämän päivän pisin myös. Nyt on näköjään vähän pienempi objektiivi mukana ja voin kertoa, että kun tuolla koskessa on käyty, niin on jo ihan makrotasoa. No niin, sitten mennään. Ja tosiaan näitä Punajussin ikuistamia kuvia ja TT-kameroiden ikuistamia kuvia tulee sitten jakoon, kun sieltä saadaan julkaisukelvottomat pois ja julkaisukelpoiset sitten talteen, niin voitte sitten kysellä. Joo. Oikeastaan nykyään ei puhuta ylipainosta, vaan niinku kavereiden kesken se on vaan hyvä läski. No.
Any case, siellä vielä raksalaisia ottaa suuri määrä, niin reilu puolisen tuntia sanoisin, että kyllä tässä menee vielä. Mutta kelikään nyt ei paljon. Tuolla ton voimalaitoksen alla tommonen kelluva härveli ja ilmeisesti, jos en ole aivan väärässä, niin joka vuosi sulkavan soutuihin osallistuvat tarrakilaiset tuolla vehkeellä ja se on sillä lailla, että siellä on aina yksi selväpäinen kuskikin mukana heille. Ja jos nyt tarkkoja ollaan, niin tämähän ei ole siis härveli, vaan härveli on se, jota fuksit kantoivat tuossa fuksikulkueessaan Sorinaukiolta tänne Kosken rantaan. Semmoisen härvelin näköiset siellä oli esimerkiksi hevoset ihan hampurilaista ja bitcoinia ja muuta tämmöistä tänä vuonna härvelein. Se on myös terveisiä vaan nostokonepalvelun mieleen. Tänä vuonna